Moropoja, Mikke täällä. Silent ei päässyt tänne maistamaan, mutta sen sijaan mä tulin tänne tuomaan, saattelemaan teidät tänne uhrautumisen maailmaan. No ei. Joo, en mä rupea mitään Mikke-imitaatiota antaa tässä. Mä ajattelin, kun mä kävin kampaajalla, niin sitten... Hieno Mikke-tribuutin tossa. Tosiaankin mulla on vähän tällaiset. Mä oon nyt tällä hetkellä brunette, mutta ei se mitään. Vittu, mä kohden näyttää jotain Petri Himmeä. Samalla sitä. Mut joo, elikkä siis. Hei vaan kaikille, tervetuloa seuraamaan. Silent uhrautuu. Mut joo siis, elikkä mennäänpä suoraan asiaan. Et meillä olisi tänään täällä roiskeläppä tarjolla, että sä nähdä, minkälaista menoa tänään tulee olemaan. Mut joo, meillä olisi tänään 12 juotavaa, että me tänään maistetaan. Tällainen kuin A&W Root Beer. Mä en ole itse koskaan maistanut, mä en tiedä, onko sitä hyvää, onko sitä pahaa. Mä en tiedä tästä mitään, mä tiedän vaan, että tää on amerikkalaista juomaa. Mä ainakin itse tykkään ginger aleista, joten saas katsoa, että mit... Oi, hitta. Made with aged vanilla. Miksi kai vanhenne tulla? No jaa, katsotaan. Vittu, se on tää melkein auki. Ui! Se tuli kunnon kuvaut. Oho! Jaa! Tämä on voimakkaan tuoksusta. No, ne tuoksuu hinkin väärillä. Ei ihme. No niin. Tämä on aika voimakkaan tuoksusta. Että niinku... Mä toivon, että tämä ei ole yhtä voimakasta kuin mitä tämä... Niinku... Kun mä rupean varmaan imppaa tätä. Nenän kautta. Sitten mä oon jossain... Niinku inkivääristä tai jotain. Joo. Niin kun porukat kyselee koko ajan, että saa nyt, miksi sä haistelet näitä asioita, niin se kuuluu. Se on osa sitä makukokemusta. Sitä uhrautumisen kokemusta, että mä nuuskin sieraimillani näitä aromeja tästä purkista. Katsotaas. Ei. Mitäkö tuoksuu tervalta? Mitä mä oon mennyt tekemään? Ai hitto. No joo, pitäis nyt kokeilla, että mitäs tää maistuu. Noni, kippistä. Tää ei oo... Yhtään niin pahaa mieltä tuoksuu. Tää on enemmän niinku... Tää maistuu tollaset... Niinkun... Ota tommoset niinkun salmiakki yskänpastillilt, jos siitä oltais niinkun nesteytetty. Tai tehty tommonen limsa tai joku. Mut tää on ihan jees, et ei tää ollenkaan pahaa. Et kyllä. Tää on niinku sellainen juoma, että nyt kun mulla on tätä, niin kyllä mä tätä juon, mutta en mä tätä lisää ostais. Et joo, tää on ihan jees. Se on niinku, ei ihan 5/5, mutta niinku, melkein. Taas vielä vähän lisää. Mistä vettä, että kukaan teistä ei ole niinku kuunnellut yhtään, mitä mä oon sanonut, vai kaikki vai? Silent, mitä sulla on tapahtunut? Joo. On se ehkä varmaan... Mun äitikin oli vähän sellainen, että mitä vittuu Silent. Joo, ja mun äiti kutsui mua Silentiksi. No ei. Se on aika siistiä muuten. Mm.
Tätä ei kyllä kannata juoda niinku liikaa kerralla, mutta hyi helvet. Oho, ei ehkä ihan sen 5x5 ulottaville päässy. Tää maistu sokerilta pikkuhiljaa. Mä en kyllä pitää vanilja. Oho. Mä en kyllä nyt mitään vaniljaa tässä maista. Tai kyllä siinä on pikkusen vihainen, mutta ei se niinku ole todellakaan mikään dominoiva. Mä en osannut puhukaan. Mä menin hiusten mukana järki. Joo, ei ihme. Nyt mä oon vähän pelaa. Mut sen korvataksemme tämän asian, niin meillä on tällainen samanmerkkistä nimeltä AVANV Sparkling Vanilla Cream Soda. Tää kuulostaa hyvältä. Mä toivon, että se on hyvää. Mä todellakin toivon, että se on hyvää. Kotkeillaan nyt. Tää ei ainakaan roiskahtanut samalla tavalla. Mut se on jotenkin, kun tuolta tuli kuohuu, niin se niinku jos katsoo tarkkaan, niin näkee, että toi niinku kuohuu toi yläosa. Et se on sinänsä aika... Et se on varmasti aika yleistä... Oho, anteeks. Et se kuohuu tolla, niin... Tää ei tuoksu mieltään. Olivia! Olivia, tuoksuks tää sun mielestä miltään? Olivia! Eikö? Häh. Ei sit. Siiri oli parempi co-hosti kuin sä. Jätän tästä kellertävää. Tää on vähän niinku sama väristä kuin jos jotkut teistä on niin vanhoja, että muistaa, kun oli noita Digimon-limppareita, niin sitten olisi mikä Toffeen makuinen taikurin juoma. Tämä on sama väristä. Hitto. Miksi te mahtakaa niistä myydä enää missään niitä Digimon-juomia? Se on aika siistiä sinänsä. Mä joskus keräilin niitä etijätteen, kun mä olin joskus aikamoinen Digimon-fani. Niin. En mä enää niin suuri, mutta kyllä Digimon on ihan jees. Nyt taako tuoksu vaniljaa? Ui. Okei. Okay. Skippistä. Okei, ensi vaikutelmasta päätellen, niin 5x5. Tää on ihan hemmetin hyvä, ei pirulla. Tää maistuu niinku... Jos Carte d'Oren vaniljajäätelöstä, siis niinku aidosta vaniljajäätelöstä, niin olisi tehty niinku juoma. Tää on ihan perhana hyvää. Kerrankin jotain hyvää tää. Ei tarvinnut tässä jaksossa näköjään turvautua roiskeläppään. Tosiaankin meillä on nyt nää saarioisten roiskeläpät täällä, et ei oo Atria eikä oo... Valmistaaks muut sitä roiskeläppää? Tiiä. Ei pidä antaa hyvä. Mut tää on vähän sellanen, et ei viitti juoda niinku liikaa kerralla, koska tää on sen verran makeeta. Ja kuten kaikki me tiedämme, ei makea mahan täydeltä, ellei oo Twix-patukka kädessä. No niin, elikkä, siis vielä kertauksena sillä, jos joku teistä on unohtanut, että mitä tässä jaksoaika on tapahtunut. Mun mä muuten ajattelin, että tiedättekö, kun se on se top 10 listat. Sit on, jo ennen kuin pääsemme ykköseen, niin kertaamme kaikki niin kuin 9-10-2. Sit mä niin kuin, mua vaan vituttaa se, koska, niin kuin, mitä, miksi? Että luuleeko ne porukoilla niin lyhyt muisti? Sen mä ymmärrän, jos se on useammassa jaksossa tai jotain, niin sitten, mutta ei ole. Mut sit kun ei ole, niin sit vaan sellas, että joo, täällä yritetään tehdä videosta pidempään tai jotain. Mut joo, elikkä tää root beer. Ihan
niinku juotavaa, mut mun mielestä ei oo ostettavaa. Siis, et jos sattuu löytyy tällainen jostain, niin kokeilkaa ihmiset, tää on ihan jees. Mut jos te haluatte niinku kokeilumielessä ostaa tätä, niin ei tää mihinkään kauhean hyvää. Mut sen sijaan suosittelen lämpimästi tätä, jos on semmonen pikkuinen makea, sellainen niinku makean nälkä tai jano. En tiedä, miten se, onko se edes sanonta toi makea jano, mut joo. Niin suosittelen tätä Sparkling Vanilla Cream Soda. Maistuu vaniljajäätelöllä. Jos tykkäätte vaniljajäätelöstä ja haluatte, ja se ei ole niinku tarpeeksi teille, että haluatte jotain lisää siihen, niin ostakaa tällainen. Kyllä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Se on Kalju Silent täällä sanoo moi.